Minä olen Anssi Pekonen. Minä kannan laatikoita ja välillä siirtelen lavoja ja ynnä muuta vastaavaa. Tuli vakituisena vähän aikaisin 5 vuotta täyttyä. Vaihdan työvaatteet päälle, teen 2 tuntia töitä, menen tauolle, tulen takas töihin, menen tauolle, takas töihin ja kotiin. Hyvä mielestä, se menee tälleen ja se on pyöräistä. No ei ole kummempia harrastuksia, mutta tykkään ristikäs sanatehtävistä.